Moikka moi, Pevopi tässä. Haluan näyttää yhden pikkukikan puhelimesta, mitä et välttämättä tiennyt, ja joka itse asiassa on helpottanut ainakin omaa elämääni reilusti. Nimittäin, kun selailet nettiä puhelimesi selaimella, olisi sitten Chrome tai Firefox, ja tämä toimii muuten monilla muillakin kuin niillä, voit vaihtaa auki olevaa välilehteä helpommin. Nyt esimerkiksi näemme tässä, että minulla on auki 17 välilehteä. Voin toki napsauttaa tätä välilehtipainiketta, vaihtaakseni niiden välillä ja sitten selata listaa. Mutta tässä on nopeampi keino. Laita sormesi tuohon osoiteriville ja pyyhkäise siitä sivulle. Voit tällä tavalla liikkua vasemmalle ja oikealle pyyhkäisemällä auki olevien välilehtiesi kanssa. Eli osoiterivistä kiinni ja pyyhkäiset vasemmalle ja oikealle. Ja näin pääset haluamallesi välilehdelle hieman nopeammin. Tämä on erityisen näppärä, jos on kaksi sivua auki ja haluat vaihdella niiden välillä. Voit vain pyyhkäistä sivulta toiselle. Tämä toimii myös oikein hyvin Firefoxissa. Siellä nykyisin osoiterivi on tietysti alalaidassa, joten pyyhkäiset sieltä, mutta nimenomaan osoiterivin päältä pyyhkäiset sivulta toiselle ja voit vaihtaa välilehteä. Ei voi kiittää ja kuittaa.